Ei muuta tarvita, mutta jotainhan tuossa tilanteessa on yritettävä. Joskus se onnistuu, joskus ei. Juuri näin, ja toiveajattelua kyllä. Pahoin vain pelkään, että välttämättä näin ei kuitenkaan ole. Eli siinä on muuten sitten Scott Speed vetänyt leveäksi. Se tarkoittaa sitä, että Heikki nousee pykälän ylöspäin. Jälleen tässä kilpailussa jotain siellä Scott Speedille tapahtui. Tässä, aha, siellä näköjään rengas osoittaa vähän hassussa asennossa. Siinä on ilmeisesti Scott Speed osunut ratareunuksiin ja hän joutuu keskeyttämään. Tuo auto jää nyt sinne sitten. Auto jää sinne sitten parkkiin tuohon radareunuksen viereen ihan kohtuullisen hyvään paikkaan. Jenkki saa sieltä autonsa kuitenkin tuotua, eli siinä nyt luultavasti ainakaan turva-autoa ei tarvita. Uskoisin, että tuosta selvitään keltaisin lipuin ja sillä, että työnnetään tuo auto tuolta vain sivuun. Scott Speed keskeyttää, Heikki Kovalainen nousee kilpailussa siellä 16 ja 0,8 sekuntia on Heikin ero Alex Wurtziin. Siinä olisi sitten seuraava mies Heikin tähtäimessä. Ja sen verran Jenson Button tuosta luiskahti jo ohitse, mutta sen verran tuli tietoa, että nimenomaan vaihdelaatikosta oli kysymys, niin kuin arvelitkin osku siellä, niin Button ei saanut vaihdetta päälle tuossa lähtölinjalla. Kone kyllä kävi, mutta vaihteet ei mennyt sinne. Tässä nähdään tuo tilanne. Scott Speed lähtee siinä yrittämään ohi Alex Wurtzista ja siinä sitten autot osuvat toisiinsa ja siihen päättyy sitten jenkkikuskin.